Okay, I'm back. We are looking for a mislodged depot. And our operator, Mr. Naraya, will be with us soon. Hopefully. Spotlight. Oh crap. Vittu, nyt kusi! Tuo nyt kusia pahasti. Jaa, operaattori tuli takas vai? No niin, me heti kentän alussa meikä kusi saatana. Heti nähtiin minut. You fuck. Hyvä kanavalmius. You fuck. Two on one. Ei. No. Vitu. Me Jenny Clifton is orange to you. No vittu vähän vittu itse päähän, saatana. Mitä vittu? No ei, kun käsketään tekemään jotain Cliffia, mikä on mulle oranssi, mutta vittu eihän täällä ole mitään vitun oransseja. Weird shit, man. Tää peli on perseestä. Älä pelaa sitä. Tää on koukuttava. Ei vittu, ei, mä kuolen. Ei vittu! Ilmeisesti kuolit. En vielä kuollu, en vielä kuollu. Nyt, perkele! Perkele, sit vielä MG-ampuu tot kaukat. Tää on perse mappi, hyi! Heti vittu patlolli oven takaa, kun kartta alkaa. Joku näkee minut jostain, mistä? Ah, tuolla. Silmä. Tuti jäi. Into darkness. Into darkness. Silmä ja takaraivosta läpi, selkärankaa. No niin. Kaikkein parhaan oli, kun mä sain kaikkein parhaimman osuman, kun yksi kaveri pyllisti ja mä ampuisin sitä saatana reiästä sisälle. Ja se niinku meni vaan niinku selkärankaa visi. Jostain joku näkee, mistä vittu se on? Missä lurkkailee? Sä tänyt tänyt tän sumuukin, vittu mennään helvettiä käydään. Kiintuu. Aha, nyt löytyy. Ja nenä. Ja rakkaat katsojat, seurassamme taas Yöradio. Direktöörin ja Naarajan kanssa. Se vaikuttaa siltä, että Samppa, eli direktööri, on löytänyt vaarallisen natsin kaapista. Älä kysy. Joo, paitsi me tapaan natseja tällä hetkellä. Tapatpa. Ei me tapa, kun me tapa ruskitskaviari. Joo. Spataluska people. Niin, spataluska. Pyrstikö toikessa vittu prits prits? Joo vittu toilet. Toilet. Minor inscriptions researches vittus. Tule tänne suomi poika, niin saat leipää. Tule sinä vaan tänne, saat voita sen leipäs päälle.
Gemma taito. Cooldown resets daily. Kukkuu. Samppa. Täällä lukee cooldown resets daily. Ja se resetoitus äsken. Mikko, pitäis kampua punaisesta tähdästä läpi. Minkä? Ruskitsin hatun punaisen tähden läpi. Joo. Jep. Do it. Incoming. Slap. Ohi. Ei kun headshotti. Vittu, ohi ampusit. Enkä ampunut. Hiljaa saatana, ampusit ohi. Tuu, kato kun mä ampun ohi ikinä. Joo. Sähän et ammukkaa ohi. Tuu edellisessä videossa. Vähän liikaa. Mitä muuten kokeilla? Kuoliskohan tuo sälly, jos mä muistan korvaa? Se kuolee siihen. Mä oon ampunut niin monta ei nyt silmästä takaraivoon läpi, niin vois nyt ampua jotain ja korvaa vaihteeksi. Edestäpäin eikä sivuut silleen, että se menee toisesta korvasta ulos. Minä piiloudun kirkkoon. Mikko, missä pastori? Ammuta päähän. Siellä! Venäläinen. Ja korva. Ups. Mitenkään nuo granaateet ei yhtään mitata dynamiita? On nyt pussies use grenades. Okei, okay, no kai sitä voisi yhden granaatin heittää. Korva. Ei. Vittu. Pylly. Pylly. Incapacitation. Eli as in niinku preparation. Jep. Word. Inapacielia. Siinähän huutat kaveris avus. Enemy sighted äijä on maassa. Se on hauska ampua, kun kaveri polvilumpia ja katsoa, kun se jää pyörimään siihen. Sitten se on vaan, help, help, help. Ja sit vaan kun se kaveri tulee, niin ampuu siitäkin polvilumpia ja sit sieltä tulee taas joku. Help! Nyt ei näy kettää. Mikäs nyt? Tapas nuuka kaikkia. En mä nyt vielä nyt kaikki voinut tappaa. Mitä helvetti tää nyt on? On siinäkin eturintama puolustus. Mikko, sinun futuristisen vekottimen näpytys kuuluu. Jaa. Aasiapihvi. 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 Eli naapurin nänniä hapanimellä kastikkeessa. Our objective is now to find V2 launch site. I must violate this corpse. Voi hyvää luoja. Joo, ehkä mä operaattori kiittää ja kuittaa nyt. Nyt alkaa tulla sen verran väsynyt juttu, että operaattori menee nukkumaan. Te viittää, kattella. Aloitetaan huomioon se kooperaative. Juu, moro. Okay, the operator now left. Because I... miss his mind. Come on. Give me a blast, so I can shoot you. Fuck it. No. Pff.
Nousit ansi ylös sieltä, noin. Vittu! Äijä! Kuka vittu tekee bunkkerin sille, että se pystyy ryömimään takan selkeä? Ei ollut liian kännistöis. Masterp. Ei, toi on liian pian räjäys tulee tossa. No pistä nyt siihen vielä yksi dynamiittikin mukaan. Mä oon tyytyväinen. Any loot? No. I found a guess. Oh my god. Who shot at me? Who dares? Who dares? And where? In the church. Through the eye. And a paddle. Click. Kompastui. We are now in some sort of Russian train yard. It will be a tight spot here. We need to get somewhere safer. Defend position well. Okay, let's see. Mm-hmm.
Vittu, minä näytän, mitä. Missä? Hui. No, jossain, missä? There you are. To the heart. There are many of you. Splat. His eye exploded. You will die horribly. Perkele. We are wounded. Fuck's sakes. Through his back, to his jaw. Headshot. Stay still, you fuck up! Finally. Where the fuck are they? Booyah! Well, that made a big bang. Mission accomplished.